Iloinen heippa! Minun nimi on Kylli Kukk. Olen ammatiltani fysioterapeutti ja joogaopettaja ja haluan kutsua sinut 6 viikon mittaiselle verkkokurssille, jossa aiheena on kiehtova keho ja mahtava mieli. Maailmastamme on tullut kovin kiireistä, kovaa, meluisaa ja kolhivaa ja elämä vetää ikään kuin sinua kädestä tai tukasta ja huutaa, että tämä on tärkeä ja tämä. Ja se on sinun tehtäväsi vetää kätesi takaisin ja sanottava, että ei, vaan tämä on tärkeä. Sinun hyvinvointi. Tällä 6 viikon mittaisella kurssilla ensinnäkin tutustut elämäsi tärkeimpään ihmisen itseesi. Piirrä käsilläsi suuri sydän ympärillesi. Anna veden ja rakkauden energian huuhdella sinua sisältä ja ulkoa. Rakkaus kuohuu sydämessäsi, säteile ulospäin. Saa koko olemuksesi hehkumaan. Kehosi on kuin vene, joka kuljettaa sieluasi elämän valtamerellä. Ja tiedämme oikein hyvin, että elämän merellä ei aina ole tyyntä, vaan voi olla kovaakin merenkäyntiä. Jos kehosi on hyvässä kunnossa, tulet selviämään elämän haasteista ja merenkäynnyistä oikein hyvin. Viimeistä harjoitustamme varten laske peppu kantapäille ja levitä kädet kuin siivet sivuille. Tuo myös otsa maahan. Sisäänhengityksellä nojaa vasempaan käteen, nosta peffa kantapäiltä ja ojenna oikea jalka suoraksi sivulle. Uloshengityksellä palaa halkuasentoon. Sisäänhengityksellä siirrä paino oikealle kädelle, peppu pois kantapäiltä ja ojenna vasen jalka sivulle. Uloshengityksellä palaa alkuasentoon. Kurssillamme puhutaan luista, nivelistä ja lihaksista. Otetaan myös selvyyttä selästä ja erityisen tarkkaan haluan kertoa sinulle välilevyistä. Ne pienet söpöt iskuvaimentimet nikameen välissä, niistä pitää hyvää huolta, ettei ne kuluisi ja rappeutuisi. Kerro myös siitä, miksi selkäsi on paljon vartijana ja käydään läpi myös hyvään ryhtiin liittyvät tekijät ja miten hyvä ryhti vaikuttaa sinun sekä fyysisen että mentaalisen, emotionaalisen ja henkiseenkin hyvinvointiin. Tiesitkö muuten, että sinä olet hyvin mehukas? Noin 70% kehostasi on nesteitä ja aina kun iholle tulee joku haava, sieltä ei koskaan tule sahapuru eikä hiekkaa, vaan aina jotain nestemäistä. Eli meillä on aivojen nesteet, kyynelnesteet, limakalvojen nesteet, meillä on selkäydinnesteet, nivelnesteet, puhumatta verestä ja virtsarakon ja munuaisten kautta kulkevista nesteistä. Nyt nestekierron kannalta tärkeät kohdat on juuri vartalon etupuolella. Meidän sydämestä menee verisuonet kaulaa pitkin aivoihin ja kainaloita pitkin käsiin ja sitten vatsaa pitkin alas sinne reisivaltimoihin ja laskimoihin. Nyt näe semmoinen tilanne, että kun me pienestä lapsukaisista lähtien me istutaan koulussa ja töissä ja niin edelleen. Eli silloin kun meillä on huono ryhti ja kireät vaatteet ja lihakset kiristää ja vielä pipokin kiristää, silloinhan me estetään meidän mehukkuutta sillä, että veret ja imunestet ei kierrä kunnolla. Ja silloin on tosi vaikea olla hyvinvoiva ja energinen. Myös selän puolella on hyvin tärkeät kaapelit, eli sieltä aivoista lähtee selkäydin ja jokaisen nikaman välistä lähtee hermoja kaikkialle kehoon. Ja näihin piuhoihin, vartalon etupuolen verisuoniin ja selänpuolen hermoihin tullaan paneutumaan tarkasti ja tehdään paljon ihania harjoituksia molemmille piuhoille.
Kurssillämme tehdään sovinto mielen ja sydämen välillä. Hengähdä ja tunne, miten onni saavuttaa sinut jälleen. Tervetuloa mukaan!